Mary Ann und Armolinen isemme ja auringumme. Eikö ihminen ulotu aurinkoon asti? Ei se ulotu. Vain kaukaa, vain kaukaa me saamme ihailla keisaria ja hänen loistoaan. Mutta miksei ihminen ulotu aurinkoon asti, että saattaisi paistaa kalaa? Keisarilla ei ole helppoa nykyään. Ihmiset metenöivät, kokoontuvat rähinöivät. Mutta keisarin ei sitä tarvitsisi välittää, sillä keisari hän on suuri ja kaikki vaiva. Jos minä olisin keisari, en yhtään välittäisi. Jos minä keisari olisin, niin saunan lautilla makaisin. Sultsinoita ja läskiä söisin, lystikseen joskus vai tavaraa möisin. Veissimana, sinä et pääse taivaaseen, kun potat niin paljon tupakkaa. Voiko taivaaseen päästää lehmääkään? Sano, miksi tähdet ovat niin pieniä? Miksei katolla kasva marjoja? Miksi ihmisellä on vain 10 marrasta? Onkohan kuolema hauskaa vai vaarallista? Miksei kyneliä saata juoda? Siinähän oikea kaiken kyselijä. Mutta nyt on minun vuoroni kysyä, kuuntelehan.